Itällä on sen viikonlopun jälkeen lähdetään runkosarjassa loppukiriin. Kuka pohjois-karjalaisista joukkueista on vahvimmillaan mitalipeleihin? Joo, kaikilla kolmella joukkueella on 5 peliä vielä jäljellä, että kaikki on tietysti mahdollista. Mutta kyllähän Viinijärvi on kaikki mahdollisuudet päästä 4 joukkoon ja sitä kautta väliin eri ja mitalipeleihin. Siellä on runkosarjassa 3 todella kovaa porukkaa. Onko Viulla mitään mahdollisuuksia kaataa niitä? No, melkein sanoisin, että en usko. Pronssijattelukin on paras 3, eli 2 voittoa vaaditaan, niin kyllä se aika mahdottomalta tehtävältä tuntuu. No onko se suuri pettymys, jos Viu ei pääse 4 joukkoon? Että onko heillä vielä mahdollisuutta tyrjättää loppukausi? No, ehkä kauden alla ajateltuna se ei ole valtava pettymys, vaikka tippuisi puoliväli edessä, jos pelaa muuten hyvin. Mutta nyt kun ne on koko kauden pelannut hyvin ja on 4. mahdollisesti runkosarjan jälkeen, niin totta kai siinä tilanteessa on pettymys, jos kausi päättyykin toista kertaa peräkkäin puoliväliä. Nyt ollaan runkosarjassa 4. ja tänä iltana vastassa Lappeenranta vieraskentällä. Miltä tämä muuten näyttää tämä otteluohjelma Viun kannalta? No, Viulla on myös Rauma vasta peli. Se on kylläkin kotona, että Rauma on taistelemassa kanssa sitä kotien edusta. Keskinäisissä ottelussa tietysti paljon ratkeaa. Jyväskylä on myös Viinijärvellä vastassa. Se on ehkä yksikin pinna olisi siitä hyvää. Vaikka keskinäiset pelit pitää hoitaa. No entäs miesten puolella? Kumpi on vahvemmilla välieri, Joma vai Kipa? Vaikea kysymys, että alunperinhän Kipan piti olla vähän vahvempi materiaalilta, mutta Joma on pelannut viime aikoina huomattavasti paremmin. Että tämän hetken viren perusteella vaikuttaa, että Jomalla on jopa kaikki mahdollisuudet yllättää. Ja Joma taistelee vielä siitä runkosarjan kotiedusta, mutta ainakin tulosten perusteella tuntuu siltä, että sillä ei ole suurta väliä joensuulaisille, että pelataanko enemmän pelejä kotona vai vierassa. Niin, Joma on itse asiassa kasannut vieraspeleistä enemmän pisteitä kuin kotipeleistä tähän asti. Ja viime pelin jälkeen pelinjohtaja Antti Eteläpääkin totesi, että pelillisesti heille on ihan sama aloittaa kuin kotoa vai vierasta puoliväli erät. Mutta tietysti talousihmiset on eri mieltä. Otteluohjelmat on sekä Jomalla että Kipalla hyvin samankaltaiset. Kummalla heistä on paremmat saumat olla siellä 4 joukossa? No, kyllähän Jomalla on aika kiehtova tämä loppuohjelma. Kotipelit Kouvolaa, Kiteetä ja Jyväskylää vasta, niin Joma on kaikissa niissä ennakkosuosikki ja kaikki mahdollisuudet 3 pinnan voittoihinkin on. Vieressä on Vimpeli, sieltä tuskin pinnoja tulee, mutta Alajärvi taas on sarja hännille ja ihan mahdollista voittaa vieressäkin. Kaikki on mahdollista. No, miesten puolella sama kuin naisissa, hyvin selkeät suosikit sinne finaaleihin. Onko Sotkamo ja Vimpeli liian mahdottomia joukkueita sekä Kipalle että Jomalle? Niin, kyllä Joma ja Kipan, jos ne haluaa haaveilla välieräpaikasta, niin on ihan ilman muuta oltava 6 joukossa. Sotkamo ja Vimpeli ei häviä 4 kenellekään puoliväli edessä, se on ihan varma. No, voiko tämä loppukausi mennä jommalta kummalta joukkueelta pilalle joidenkin yksittäisten pelaajien epäonnistumisen takia? Että onko siellä riippuvaisuutta tiettyjen pelaajien suorituksista? No, Kipallahan on ollut vähän vaikeaa osittain loukkaantumisten takia, mutta sitten osittain sen takia, että varsinkin lyöjäjokeri Mika Laukkanen on viime aikoina ollut aika pahasti yössä. Että sillä on 0 tai 1 juoksua tullut pääosin ja heilläkään ei liikaa ole kotiuttajia, niin Laukkasen pitää kyllä parantaa. Ja samoin Toni Laakso on tärkeä pelaaja, että pakko olla pelata korkealla tasolla. No, pistä vielä loppusijoitusveikkaukset kaikkien näiden 3 joukkoiden osalta. No, Viu on 4. Joma näyttää jatkaa hienoja otteita ja on niin ikään 4. Kipa taistelee vaikeuksien keskellä 6. ihtiötä.